Kyllä. Mitä kautta sitä nyt pitäisi mennä? Mennäänkö tästä läpi vai? Mennään tästä. Hetkinen. Joo, no. Mennäs. Joo, vaan tänne bensarekontti, jos sattuu loppumaan, niin...
Meneekö? Jatketaanko, käytiin vähän kattoo, että mitä tuolla on. Mitä kuuluttaa käsiin?
jakso ajaksi. Mä vaan odotan sun. No. Mä vielä joskus saa tarkkaa bensaa jossain vaiheessa taas, mutta
Kun mä tiedän, että uhuu viisatoo bensitankista hajautta. Meidän lähelläkin on. Sä hämmäti sen mauduun. Täältä. Ei. No, toki mä saan tuon poiston merkit. No. Jatketaan. Vai mitä sä tuunaat siellä? Jätkeenä missä olis teitä paljon. Tuntuu välillä, että tippuu saa kelipoikkaa teemassa. Mä vaan suotan vähän kohtaa mun virsin, että saaks tää pensaa. Mä otan tässä. Kassa voisi. Mm-hmm.
yhtään mistään. Tässä kohtaa tuonne luottorin. Juu. Juu. Nää ensi jaksossa, eli kohta varmaan vähän riippuu. Se on vähän sakaamo.